tosi kovaa. Me pari vuotta sitten tuossa vaihdettiin vähän konseptia. Tuotiin mukaan tämmönen yleinen liikunta ja vähän muutettiin muutenkin. Niin viime vuonna meni jo hyvin, mutta tänä vuonna on ollut entistä enemmän lapsia. Että tosi positiivinen fiilis, niin kuin tänään ehkä tästä välitty myös. Että hyvä meininki. Me toimitaan yhdessä, kun me ollaan parhaat pelikaverit. Meillä on tällä hetkellä vähän yli 40 tuossa ja veikkaan, että kun tuossa joulupukki tuo vähän lisää lahjoja jääkikkovarusteita, niin mennään sinne lähemmäksi 50, että mukaan mahtuu vielä hyvin. 5- ja 4-vuotiaat on pääikäluokka, muutama innokas 3-vuotiaskin on mukana. Minä menen melkein joka päivä tuonne ulkojäälle ja mä treenaan niin paljon, että musta tulee niin paras jääkiekkoilija. Me lähdetään siitä, että tämän pitäisi olla hauskaa, kehittävää ja turvallista. Eli sellaista, että vähän opitaan toimimaan ryhmässä, urheilutaitoja otettu mukaan enemmän, liikunnan monipuolisuutta ja sitten ihan jääkiekon perustaitoja, eli luistelua, kiekon käsittelyä. Ja ihan pienimpien kohdalla tietysti sitä, että kun pelataan, niin on 2 joukkuetta ja mihin suuntaan hyökätään. Että on myös haluttu tuoda vanhempia mukaan tähän entistä enemmän, koska sitten kun siirrytään joukkueeseen, niin nähdään se vanhempien rooli mahdollistajana tosi tärkeänä. Tämä hyppy oikeastaan sieltä syyskuusta on ollut aika valtava. Eli nyt kaikki pystyy toimimaan näillä teemarasteilla hyvin ja innokkaasti. Kehitys on ollut kovaa. Meinaatteko te kundit nyt sitten, kun tästä mennään muutama vuosi eteenpäin, niin te tuutte Hartwall Areenalle pelaa jokereihin? Joo.